Tervehdys täältä Turun yliopiston kasvitieteellisen puutarhalta. Kurkataan tänään luonnon omien palomiesten eli antioksidanttien pimeällä puolella. Eli kerrataan, mitä teillä olisi tärkeintä tietää herkästä hapettuvista yhdisteistä ja niiden merkityksestä kasveille ja miksei ihmisillekin. Se on nimittäin aika jännä juttu, millä osa näistä luonnon palomiehistä, niin ne voi muuttua pahoiksi pyromaaneiksi ihan vaan olosuhteista riippuen. Eli kaikki nämä antioksidantit ei ole pelkästään hyväksi, etenkään jos niitä innostuu tankkaamaan ylimäärin. Mä kerron ensin esimerkin, millä nämä kasvien pyromaanit toimii, kun on katsottu johdantovideoista hapettuvien yhdisteiden osio. Ja loppuun käydään läpi muutama mielenkiintoinen esimerkki jo aiemmin julkaistuista lajivideoista. Se ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä, että kasvit valmistaa näitä kemiallisia puolustusyhdisteitä ihan vaan omiin tarkoituksiinsa. Niitä ei varmaan juurikaan voisi kiinnostaa se, saako vaikka ihminen näistä yhdisteistä jotain hyötyä vai ei. Eli näitä kasvien yhdisteitä niin pitää aina tarkastella ensin kasvien lähtökohdista, ei ihmiskunnan. Ja tässä tarkastelussa etenkin näiden kasvien vihreiden osien tehtävänä niin on olla mahdollisimman haastavaa ruokaa kasvinsyöjille. Ja saman aikaan niin näiden yhdisteiden pitäisi olla kasville itselleen vaarattomia. Ja tästä nimenomaan on kyse helposti hapettuvien yhdisteiden kohdalla. Eli niiden pyromaanin luonne paljastuu vasta kasvinsyöjille ekan purasun jälkeen. Ja kurkataan tähän väliin, mitä introvideoissa puhuttiin helposti hapettuvista yhdisteistä. Seuraavaksi me nähdään näissä kemiamittareissa hapettuvat yhdisteet. Ja ne toimii omalla tavalla ihan päinvastoin, mitä antioksidantit. Eli ne saattaa itsessään aiheuttaa hapettavaa stressiä. Ja ne voi olla näille kasveille tosi tärkeä puolustuskeino kasveja syöviä hyönteisiä vastaan. Tavoitteen esimerkiksi harmillinen hapettava stressi hyönteisen sisällä. Nämä yhdisteet voi hapettua hyönteisissä kahdella eri tavalla. Esimerkiksi kasvin omat entsyymit, hapettavat entsyymit, joutuu näiden hapettuvien yhdisteiden kanssa kanssakäymisiin hyönteisen suussa, kun se kasvisolukku rikkoutuu, jolloin ne entsyymit hapettaa ne yhdisteet. Toinen vaihtoehto on, että hapettuminen tapahtuu vasta emäksisessä suolessa. Ruoansulatuskanavan pH on hyönteisillä useasti hyvin emäksinä. Ja näitä hapettuvia yhdisteitä mä oonkin tässä kuvannut tällaisella ruskettuneella omenalla, mikä on varmaan kaikille tuttu ilmiö. Kun omenasta haukkaa palan pois, niin omenan omat entsyymit alkaa pikkuhiljaa hapettamaan omenan polyfenoleita ja se omena muuttuu pikkuhiljaa ruskeaksi. Käytännössä osa näistä kasvien antioksidanteista voi myös toimia helposti hapettuviin yhdisteitä. Eli joilla yhdisteillä on tämmöinen mielenkiintoinen kaksoisrooli. Ja kannattaakin näistä kylteistä katsella sitä, että millä tasolla antioksidantit, millä tasolla hapettuvat yhdisteet, onko ne samalla tasolla vai löytyykö sieltä mielenkiintoisia eroja. Näinhän se on. Mutta ennen kuin lähdetään vertailemaan kasvilajeja sen enempää toisiinsa, niin kurkataan aiemmasta antioksidanttivideostakin tuttua kaaviota katekoliin, eli pienikokoisen fenolisen yhdisteen toimimisesta antioksidanttiin. Eli mehän nähtiin, miten katekoli pystyy luovuttamaan elektroneja ja vetyioneja ja sillä lailla sammuttamaan 2 hydroksyliradikaalia vedeksi. Ja samalla se itse muuttui ortobenzokinoniksi. Kannattaa tämä video ehkä kurkata läpi. Ja hyödynnetään tätä samaa kuvaa nyt tilanteessa, missä ei ole lainkaan vapaita radikaaleja sammutettavan. Eli tämän katekolin ei tarvitse olla kiva kaveri ja antioksidantti, vaan nyt silloin kaikki lupa toimii ikävän puolustusyhdisteen. Tämän katekolin fenoliset OH-ryhmät niin ne on melko stabiileja happamis- ja neutraaleissa olosuhteissa. Mutta jos pH muuttuu emäksiseksi, niin nämä OH-ryhmätkin muuttuu epästabiileiksi. Ja näin voi käydä vaikka perhostoukan sisällä, koska niiden suolen pH muistuttaa olosuhteeltaan vähän kodiputkimiestä. Ja silloin tämän katekoli voi taas menettää 2 elektronia ja 2 vetyionia ja syntyy tuttu ortobenzokinoni. Ja jos perhosen suolessa on samaan aikaan läsnä molekulaarista happea eli O2, niin voi syntyä myöskin vetyperoksidi H2O2. Ja tämä vetyperoksidi on siitä ikävä yhdiste, että se voi elimistössä olevaa rauta 2-ionia hapettaa, jolloin syntyy taas ikävä hydroksyyliradikaali.
Ja jos samaan aikaan on läsnä elimistössä vaikka C-vitamiini, niin kaikki katastrofiainekset on käsillä. Tässä yhtälössä nimittäin voimakkaat antioksidantit, ne muuttuu haitallisiksi yhdisteiksi. Esimerkiksi C-vitamiini pystyy yhdessä vetyperoksidin kanssa kierrättämään näitä rautaioneja toisikseen. Eli oravanpyörä on valmis. Ja ongelma on siinä, että jokainen tämmöinen oravanpyörän pyörähdys tuottaa yhden hydroksyliradikaali. Ja tämä oravanpyörä jatkuu niin kauan, kun jäljellä on vetyperoksidia ja C-vitamiini. Eli tämä kierre pitää pysäyttää heti alkuunsa. Eli perhostoukkeja kannattaa miettiä, mitä kasveja ne syö, että vetyperoksidi ei muodostuisi niin paljon. Ja ihmistä kannattaa vähän miettiä, että antioksidantteja ei kannata popsia yli suositusta. Eli terveellinen ruokavalio ja kohtuus kaikessa niin toimii niin perhosilla kuin ihmisillekin. Oikeassa elämässä nämä hapetusreaktiot on todella moninaisia ja täysin olosuhde riippuvaisia. Eli jos joku yhdiste on vaikka perhostoukalla haitallinen, niin se sama yhdiste voi olla ihmisellä täysin vaaraton tai jopa hyödyllinen. Ja näistä hapetusreaktioista voi itse asiassa olla perhostoukillekin hyötyä. Jos esimerkiksi loispistiäinen munii jälkeläisen toukan sisälle, niin oikein ajoitettu pyromaanien isku voi olla sillä loisen liikaa, mutta toukalla ihan ok. Eli kasvien kemia ei ole mustavalkoista. Asioilla on aina monta puolta. Vähän niin kuin lapsuuden kalamaksaöljydilemma, että maistuu pahalta, mutta on kuulemma terveellistä. Katsotaan tähän väliin muutama esimerkki aiemmin julkaistuista lajivideoista. T-pensaasta löytyy flavonoideja, joiden avulla sen vihreistä lehdistä voidaan tehdä mustaa teetä, kun nämä yhdisteet hapettuu entsyymien avulla. Ja tämmöinen hapettuminen, niin se vaikuttaa teen väriin ja makuun. Kannattaa vertailla. Ja samaan sukuun kuuluvasta Camellia japoniikkasta löytyy paljon vähemmän hapettuvia yhdisteitä, vaan tasolla 1/5. Ja siinä oli kofeiiniikin paljon vähemmän, mitä T-pensaassa. Ja varmaan sen takia siitä ei teetä tehdäkään. Pilleriviikunasta löytyy valtavasti tanniineja ja antioksidantteja, mutta nämä tanniinit oli erittäin heikosti hapettuvia ja antoi vaan pisteet 1/5. Eli ne ei tehoa perhostoukkia, mutta ei niitä juurikaan löydykään suomalaisista kasvilajeista. Kun taas lääkepelargonista löytyy herukkamaisia tanniineja, jotka on tunnettuja herkästi hapettuviin yhdistein. Eli tanniinitkaan ei ole veljeksiä ja näitä tanniineita perhostoukkeenkin kannattaa vältellä ihan tosissaan. Siinä nähtiin, miten lajit todellakin eroavat toisistaan. Eli välillä nämä luonnon palomiehet, ne on hyvällä asialla, mutta toisinaan ne todellakin taipuu myöskin pyromaaniin ja puuhiin. Ja silloinkin nämä kasvilajit, ne ajattelee vain omaa parasta. Eli kannattaa välillä näiden kasvikylttien kemiamittarien edes pysähtyä ja miettiä, mitä näiden antioksidanttien ja helposti hapettuvien yhdisteiden tasot kertoo näiden kasvilajien omista haluista ja tarpeista. Moikka, nähdään.